Tervetuloa Pirkkalaan, minun Pirkkalaan, meidän Pirkkalaan. Seuraavassa otoksia siitä, millaisena Pirkkala näyttäytyy minulle, ihan tavalliselle kuntalaiselle. Pahoittelut siitä, että tämä video on tekniikaltaan ehkä hieman kotikutoinen. Tulevaisuutta ei voi muuttaa tuntematta omaa historiaansa. Se on tärkeää myös jokaiselle kuntalaiselle. Tuuko ihminen tuossa ahneuden ja kateuden sävyttämässä kipeässä juoksussaan halki vuosisatojen, kysyy Maxwell Gothenburg uusimmassa ohjaustyössään Pirkkalaiset, Le Pircopain, jossa jo hänelle tuttu huikea näyttelijäkatras peilaa upeasti inhimillistä nälkää, vilua, vaikeuksia, antoisaa elokuvaintoa. Maa on niin autio ja kylmä. Eletään vuotta 520 ennen ajanlaskumme alkuun. Egyptiläiset ovat rakentaneet pyramidinsa. Kompassi on keksitty. Tähtien avulla osataan suunnistaa maapallon ympäri. Mutta mitä tapahtuu karussa Pohjolassamme? Pirkkalaiset, nuo vekkulit verikullat, Hämeen sydämessä. Yksi ihmisen tärkeimmistä ominaisuuksista on pilke silmäkulmassa ja kyky nauraa myös itselleen, niin myös meidän pirkkalaisten. Nyt kun on käyty läpi vähän tuota kotiseutumme historiaa, niin on aika astua ulos auringonvaloon. Miltä näyttää Pirkkala näin kuntalaisen silmin? Missä maaseudulla olemmekaan? Lähistöllä on vihreyttä, vehreyttä, viljapeltoa. Mutta samalla myös vajaan 10 kilometrin päässä on suurkaupungin syke. No ehkä suomalaisessa mittakaavassa suurkaupungin. Ei voi valittaa tilannetta, mutta tästä tilanteesta täytyy pitää huolta. Näin 2 tyttären isänä koulu näyttelee isoa osaa arjestamme. Pirkkalassa koulutuksen tarjoaminen, perusopetuksen, esiopetuksen tarjoaminen tuoman haasteensa suurien luokkakokojen muodossa. Ja meidän pitää tehdä kaikkemme, että luokkakoot saadaan pysymään kohtuullisina ja jokainen lapsi saa tarvittavan huomion opetuksessaan. Lisäksi kunnassa tulee olla oma lukio. Ei kaikkien tarvitse lähteä Tampereen kaupungin alla toimiviin trendilukioihin. Pirkkalan lukio on toimiva toisen asteen kouluttaja, joka uusissa tiloissa voisi tarjota monelle tulevalle nuorelle mahdollisuuden hankkia valkolakki omassa kunnassa. Arki ei ole aina yhtä ruusulla tanssimista ja auringonvaloa. Välillä on tarvetta myös terveyskeskuksen palveluille. Onkin erityisen tärkeää, että jokainen kuntalainen aina vauvasta vaariin saa palvelunsa läheltä, lähipalveluna omasta terveyskeskuksesta kohtuullisten jonotusaikojen, odotusaikojen kautta. Seudullinen yhteistyö terveydenhoitopalveluja tuottaessa on erityisen tärkeää, mutta itsenäisestä terveyskeskuksesta on pidettävä kiinni. Ei meidän ole hyvä seistä kaikkien akutan jonossa tuntikaupalla, kun omalta kunnan alueelta löytyy toimiva terveysasema. Elämä on osa jalkapalloa, kuvaa omaa suhtautumistani rakkaaseen harrastukseeni. Jokaisella kuntalaisella on varmaan omat intohimonsa vapaa-ajan suhteen ja vapaa-ajan viettotapojen suhteen. Ja kunnan tuleekin tarjota monipuoliset ja yhdenvertaiset palvelut ja mahdollisuudet. Harrasta sitten käsitöitä, kielikursseja, jääkiekkoa, säbää, suunnistusta, hiihtoa tai vaikka kuningasjalkapalloa. Kentällä minua sanotaan ikämiesurheilijoiden parissa hitaaksi, mutta kankeaksi,
Sitä en tosin aio olla sitten kunnallisessa päätöksenteossa, mikäli sinä arvokkaan äänesi minulle tulisit antamaan. Yhtenä näiden vaalien kuumimmista keskustelun aiheista on kuntauudistus. Miten se tulee koskettamaan Pirkkalaa? Mitä näemme tuolla horisontissa? Näemmekö siellä uhan vai mahdollisuuden? Oman näkökulmani on ilman muuta mahdollisuuden puolella. Seudullinen yhteistyö Tampereen ja muiden seutukunnan kuntien kanssa tulee olla vireätä niin työllisyyden hoidon, ammatillisen koulutuksen, elinkeinotoiminnan sekä liikennejärjestelyiden osalta. Tärkeää on kuitenkin, että kuntayhteistyötä tehdään itsenäisenä Pirkkalan kuntana, ei osana Tamperetta. Tämä lyhyt Pirkkala-kierros päättyy tänne valtuustosalin ovien taakse. Miksi ovet ei aukene meille? Kuvaa tämänhetkistä tilannetta. Mutta onko tilanne sama lokakuun viimeisen sunnuntain jälkeen? Pallo on nyt sinulla, arvoisa äänestäjä. Itsenäinen Pirkkala, mutta ei itsepäinen Pirkkala. Mikäli se kuvaa sinun arvomaailmaasi, saatan olla äänesi arvoinen, kunnioittainen.